että sitä saa mitä tilaa. PISA-tulokset Suomen mainetta pilaa. Iloisin kansan muka maailmassa. Voi helvetti, te ootte kai humalassa. Hallituksen piti bensa hintaakin laskee. Kauppakassi hinta kassalla koskee. Kohta varmaan joutuu ottaa kopialta poskee. Ei leikata opiskelijoilta, mut leikataan silti onhan noita. Jos virrat loppuu, niin menkää töihin ajolit jo. Kaikilla meillä rajoitteita, sano Susanna ja pääs nuhteita. Kaikilla meillä on rajoitteita. Kansa muistaa vaan kuinka taas kävi. Pakkolait ei viimeksikään mennyt läpi. Sipilä silloin telkkarissa ihmisiä sättiin. Nyt Orpo samalla pallilla tyytyväisen nyt chattiin. Miettii miten sekoittaa lisätä maata, kun lisää veijareita pitää greenille saada. Ei voi perusturvaa enää kansalle taata. Ei leikata opiskelijoilta, mut leikataan silti onhan noita. Jos virkat loppuu, niin menkää töihin ajolit jo. Kaikilla meillä rajoitteita, sano Susanna ja pääs nuhteita. Kaikilla meillä on rajoitteita. Sä muista vaan kuinka taas kävi. Pakkolait ei viimeksikään mennyt läpi. Sipilä silloin telkkarissa ihmisiä sättiin. Nyt Orpo samalla pallilla tyytyväisenä chattiin. Mieti miten sekoittaa lisää tätä maata, kun lisää veijareita pitää greenille saada. Ei voi perusturvaa enää kansalle taata. Nukutaan ei leikata opiskelijoilta, mut leikataan silti onhan noita. Jos virkat loppuu, niin menkää töihin ajolit jo. Kaikilla meillä rajoitteita, sano Susanna ja pääs nuhteita. Kaikilla meillä on rajoitteita. Kiusa taas vähän aikuisopiskelijoita. Yksinhuoltajia, kaksi osa-asujoita. Lasketaan veroja rikkaimmalta. Köyhiä löytyy julkisen lekurin listalta. Se tuntuu varmasti tosi mahtavalta, kun leikkauskiimassa ei mitään säästä malta. Onks ketään hereillä? Ei leikata opiskelijoilta, mut leikataan silti onhan noita. Jos verrat loppuu, niin menkää töihin ajolit jo. Kaikilla meillä rajoitteita, sano Susanna ja pääs nuhteita. Kaikilla meillä on rajoitteita. Lakkoa se tuntui pelottavalta. Sanelupolitiikka taas ideana mahtavalta. Vanhentunut mandaatti voimaannuttavalta. Käskytysoikeus kierrosti kiihottavalta. Mikä pistää ihmisen pään näin sekaisin? No se on se on valta. Mikä pistää ihmisen pään näin sekaisin? No se on valta. Kun urnille asti jaksetaan pitää pokkaa, voi pari vuotta hillotontilta taksia ottaa. Perusarvot voi täällä nyt paperilla sottaa. Ei enää samat vievalta lähetä ja se on totta. Ei mun verbaaligranaatissa ole enää saa. Kun urnille asti jaksetaan pitää pokkaa, voi pari vuotta hillotolpilta taksia ottaa. Perusarvot voi täällä nyt paperilla sottaa. Ei enää samalta viivalta lähetä ja se on totta. Ei mun verbaaligranaatissa ole enää. Ei leikata